Moro! Tervetuloa katsomaan meidän Keudan kisastudio tänne Turkuun. Ensimmäinen päivä on nyt takana. Ja Tomas, mitä sä olit siitä mieltä? Joo, mun mielestä oli tosi hyvä päivä ja oli ihan mahtavaa päästä seuraamaan näitä kaikkia eri lajeja. Ja oli myös tosi kiva nähdä, että kaikki kilpailijat suorituivat ihan erinomaisesti niitä töissä. No niin, mennään katsomaan mediasuunnittelija Enni Mörkin haastattelu. Tässä oli ensimmäinen tehtävä, missä piti suunnitella semmoiselle pursiseuralle, vai olikohan tämä, mä en ole ihan varma, kun mä kuulin tosi huonosti jo, tämmöiselle niin kuin laivaan semmoisen ison esittely, niin kuin info, miksiköhän sitä sanoisi. Nyt oli niin vaikeat termejä, koska mä en ole purjehdusala ammattilainen, niin me ollaan Turun saaristossa täällä aika lähellä. Niin, joo, mutta siis graafisen suunnittelun tehtävä pitää tehdä semmoinen aika iso painotyö. Toivottavasti jossain vaiheessa käydään syömässä ja sitten sieltä tulee vielä iltapäivällä toinen moduuli ja se kestää siihen 4 asti. Ja täällä on 2 tehtävää tänään. Siis torstaina vasta niin päättyy kisa. Torstaina on sitten, onkohan se sitten 4. moduuli vai mikä sieltä tulee. Et huomenna on vielä ihan täys kisapäivä ja torstaina vielä kisata aamupäivä ja sitten selviää voittaja. Kiitos Enni ja onnea matkaan Keudan mediasuunnittelija kisaajalle. No niin, mennäänpä katsoa päivän kisatunnelmia. Siisti meininki tänään. No oli kyllä. Kiitos kun katsoitte tänään. Me jatketaan huomenna ja loppuun käydään katsoa Tanja Virtasen kommentit. Mä oon Tanja Virtanen ja Keudasta ja toimin lajivastaavana 305 lähihoitaja lajissa. Eli järjestin semifinaaleita tälle vuodelle ja sitten 2026 Keudahan järjestää finaalikilpailut. Ja täällä mä toimin tuomaritehtävissä, otan oppia, jotta Keuda osaisi sitten myös hienosti järjestää finaalitehtävät. Ja pyrin totta kai täällä Turkua auttamaan kaikessa, missä pystyy.